No niin, hei, mä oon tosiaan Ari Nissinen Suomen ympäristökeskuksesta ja mulla annettiin aiheeksi alustaa tästä aiheesta, miten kunnat voivat parantaa kansalaisten aktiivisuutta. Eli miksi nyt huomioita kotitalouksien kulutukseen? Jos me katsotaan loppukäytön päästöjä Suomessa, eli katsotaan julkista kulutusta, investointeja ja sitten yksityistä kulutusta, niin tämä yksityinen kulutus eli kotitalouksien kulutus muodostaa noin 70% päästöistä. Kehittyneiden maiden, siis maapallon kehittyneet maat on tässä otettu kaikki mukaan ja näette niiden tuotantoperusteiset päästöt ja se on niin havaittavissa pientä laskua viimeisen 10 vuoden aikana. Sitten kun katsotaan näiden maiden kulutusperusteisia päästöjä, eli siinä otetaan huomioon se, että kuinka paljon tavaroita tuodaan tänne kulutukseen ja myös tuotantoon ja sitten toisaalta kuinka paljon maasta viedään pois. Nähdään, että kulutusperusteiset päästöt ei millään lailla ole vähenemässä. Ne on paljon suuremmat kuin nuo tuotantoperusteiset, jotka aina ilmoitetaan niissä virallisissa tilastoissa. Ja sitten kehittyvissä maissa taas nämä kulutusperusteiset päästöt on pienempiä ja tuotantoperusteiset päästöt suurempia. Eli tavallaan, kun me ostetaan tänne tuotteita, niin suuri osa niistä päästöistä toteutuukin sitten siellä kehitysmaissa. Suomalaisen keskimääräinen hiilijalanjälki tuolta vuodesta 2003 eteenpäin niin ei ole kovin paljon vaihdellut. Tässä näkyy noista neljästä eri osa-alueesta, eli asumisesta, ruuasta, liikkumisesta ja muista tavaroista ja palveluista koostuva kulutuksen hiilijalanjälki vuodesta 2003 vuoteen 2013. Me ollaan nyt just laskemassa näitä tämän jälkeisiä vuosia, mutta kuitenkin näkyy, että ei se kovin paljon vaihtelee, eikä siellä mitään sellaista trendiä varsinaisesti ole huomattavissa. Tuolla näkyy kulutusmenot. Eli kulutusmenot on pikkusen noussut, vaikka tämä on ollutkin taloudellisen taantuman aikaa. Mutta päästöt ei ole noussut ja siellä yksi merkittävä tekijä on se, että energiantuotannon päästöt on vähentynyt ja se näkyy silloin näissä kulutuksen päästöissä. Tuossa mennään asumiseen, katsotaan sitä tarkemmin. Siellä on öljyn käytöstä aiheutuvat päästöt vähentynyt paljon, sähkön käytöstä nekin on vähentynyt, mutta se on nimenomaan sen takia, että sähkön päästöt per tuotettu sähkömäärä on vähentynyt, eli se päästökerroin on pienentynyt ja kaukolämpö on, siinä ei ole kovin suurta muutosta. Yleisesti siellä pieni trendi on, että mennään alaspäin päästössä. Liikkumisessa ei juuri muutosta, että se on pysynyt tuossa noin 2000 kilossa henkilöä kohti. Elintarvikkeissa voi nähdä pientä nousua, mutta ei kovin suurta muutosta. Ja sitten muissa tavaroissa ja palveluissa siellä on kyllä sit nähtävissä sekä se niihin käytetty rahamäärä on noussut, että sitten noiden yhteismäärä on noussut. Täällä muutamia semmoisia mielenkiintoisia tuoteryhmiä on. Esimerkiksi virkistys- ja kulttuuripalvelut, sitten kaikenlaiset harrastusvälineet, tuotteet, mitä ostetaan vapaa-aikaan. Tuossa on vaatetus ja jalkineet. Siitähän me paljon puhutaan, mutta ei se hiilijalanjäljessä kovin paljon paina. Sillä on enemmän muita merkittäviä ympäristövaikutuksia. Sisustus, huonekalut ja kodinkoneet. Sitten täällä on kaikenlaiset AV ja niin kuin tietokoneet ja telkkarit ja tämmöiset laitteet. Sitten on sekalaisia muita tuoteryhmiä tuolla. Useinhan me puhutaan näistä jostain vaikka tietokoneista tai vaatteista, mutta se kulutuksen iso kuva kuitenkin, siellä on ne asuminen, liikkuminen, ruoka, isoja asioita ja sitten nämä meidän yksittäiset tavaraostokset näkyy täällä muissa tavaroissa ja palveluissa, joka toki on niin kuin kaiken kaikkiaan, on se iso, se on melkein 3 tonnia, kun tuo kokonaishiilijalanjälki oli noin 11 tonnia. Miten ihmiset sitten suhtautuu tähän asiaan, että esitetään, että kulutuksen päästöjä pitäisi vähentää ja on tämmöisiä toimenpiteitä? Voi sanoa, että erilaisissa kyselyissä keskimäärin aika haluttomia ihmiset on omiin toimiin nimenomaan ollut. Voi kuitenkin katsoa, että tilanne saattaa olla tässä nyt muuttumassa. Mutta kun mietitään, että mitä nyt esimerkiksi esitetään, niin ilmastodietti.fi, sieltä löytyy näitä muutamia, no esimerkki, mutta sieltä löytyy tämmöisiä tekoja, mitä voisi tehdä. Ja ollaan koostettu tämmöinen elämäntaparemontti, joka vähentäisi noin 5 tonnia päästöjä sieltä noin 11 tonnista. Ja minkälaisia tekoja siellä voisi olla. Kodin energiaremontti, esimerkiksi siirtyminen maalämpöön. Sitten tietysti sähkösopimus, että se perustuisi uusiutuviin energialähteisiin, tuo sähkö. Oman auton vaihto liikennepalveluihin, eli
yhteiskäyttöautot, joukkoliikenne, sitten vielä sen lisäksi, että enemmän arjen matkoja mentäisiin lähiasiointina kävillä ja pyörällä ja sitten 5-8 päivää viikossa. Tämän tyyppisiä muutenkin yleensä esitetään. Näihin asioihin liittyviä ne on, että mitä ihmiset vois tehdä ja tosiaan aika haluttomia monet ihmiset näihin on. Mutta toisaalta sitten kun me mietitään, että nämä ohjauskeinot nyt on nimenomaan ilmastonmuutoksen niin kuin hillintää, niin kyllähän nämä asiat on tuttuja jo aiemmin. Ne on niin kuin energiasäästö ja kierrätyksen myötä tullut. 70-luvulla jo tuli noin voimakkaat energiasäästötoimenpiteet. Ja sitten kun me ollaan katsottu ohjauskeinoja, mitä tosiaan käytetään, niin siellä on ihan selviä esimerkkejä, niin kuin, että ihan turhaan on toimittu väärin siinä ohjauskeinon implementoinnissa, esimerkiksi hehkulamput tai uusi rakennusten energiatodistus, niin kyllä sillä on ongelmia, joita oltaisiin voitu välttää. Viestintää olisi ollut pitänyt olla enemmän ja sen olisi tullut selittää niitä syitä ja sitten tukea tuota toimeenpanoa, että ei se, että laki säädetään, niin vielä itsessään auta, kyllä sitä pitäisi tukea sitten, että ihmisille kerrotaan miksi ja mitä se ihan oikeasti tarkoittaa. 2015 on ollut tämmöinen ilmastobarometri ja eurobarometri, jotka osoitti, että ihmiset oli aika haluttomia tosiaan mitään tekemään, mutta nyt on tullut ihan uusia. Eli toinen päivä tammikuuta tänä vuonna oli Yle-kysely ja siinä vain joka 10 suomalaiset katsoi, että ilmastonmuutos olisi vähäinen ongelma tai ei lainkaan. Ja sitten erittäin vakavaksi ongelmaksi tai melko vakavaksi ongelmaksi niin yhteensä lähes 90% ihmisistä nimesi ilmastonmuutoksen. Eli kyllä se nyt tunnistetaan vakavaksi ongelmaksi. Ja sitten Helsingin kaupunki ja Vantaa teki tällaisen selvityksen, että miten siellä nähdään tämä kulutus ja ympäristö. Ja suuri enemmistö, eli 4/5, 80%. Jos ympäristö ja talouskasvu jotenkin laitettaisiin vastakkain, niin painottaisiin enemmän ympäristöä. Näin siis, kun kysytään, että miten näkee asian. Kuitenkin lähes yhtä moni katsoo sitten, mikä on tietysti ihan hyvä asia, että nähdään, että tämä asia ei välttämättä ole vastakkain, että ympäristö ja suojelu ja talouskasvu on mahdollisia samanaikaisesti. Sitten siinä selvitettiin myös, että kun ilmaisee tämmöisen mielipiteen ja on asenne, miten sitten oikeasti toimii. Ja siellä se todettiin, että ympäristömyönteisten asenteiden ja ympäristökäyttäytymisen eri muotojen välillä on suhteellisen heikko yhteys. Esimerkiksi vahva tietoisuus ilmastonmuutoksesta lisää vain hiukan todennäköisyyttä aktiiviseen energiansäästöön asumisessa. Tämä nyt on semmoinen asia, mitä me esimerkiksi meidän viestinnän Ulla Laketolan kanssa ollaan keskusteltu. Tämä on tosi huolestuttava juttu, että vaikka ihmiset mieltää tämän asian ja toisaalta näitä toimia, mitä voisi tehdä, niin kyllähän näistä on puhuttu jo 70-luvulta asti sieltä energiakriisistä asti ja silti edelleenkään ei tehdä. Sitten taas toinen kysymys vielä irrallaan tosta on, että mitä tapahtuu kulutukselle ja ympäristövaikutuksille nyt kun talous lähtee kasvuun. Te näitte sen, että 10 vuoteen se kulutuksen hiilijalanjälki ei ollut paljon vaihdellut, eikä mitään trendiä ainakaan ylöspäin ollut, eikä paljon alaspäinkään. Mutta toisaalta talous on ollut taantumassa, entäs nyt kun talous taas kasvaa. Meillä ei ole ihan niin kuin mitattuna sitä kulutuksen ympäristövaikutuksia nyt vielä, se on tulossa, mutta ei vielä mittausta siitä, mutta tiedetään kuitenkin ne Suomen alueelliset, ne tuotantolähtöiset kasvihuonekaasupäästöt kasvoi vuonna 2016 6%, mikä ei ole mikään mikkulu. Sitten yksilölliset kulutusmenot, sitä me kanssa tiedetään, että ne on kasvussa. Eli siellä on esimerkiksi 2013 verrattuna niin 500 € enemmän henkilöä kohti käytettävissä kulutuksia. Ja kulutusmieliala on valoisa kuluttajabarometrissa, sitä mitataan. Ja siellä todettiin tammikuussa, että kuluttajien mielialat ovat valoisammat kuin koskaan. Tämä nyt ei sinänsä ole huono asia, mutta että mihin se sitten kohdistuu tuo kulutus. Sitten semmoinen mitattu tai laskettu asia, mikä tiedetään, niin on täältä liikenteen puolelta. Lipasto-systeemissä lasketaan liikenteen kasvihuonekaasupäästöjä. Ja siellä vuodesta 2015 vuoteen 2016 näkyy se ihan selvä nykäys. Eli päästöt lähti taas kasvuun. Eli kuinka kulutus voisi kohdistua vähäpäästöisiin palveluihin ja tavaroihin? Kyllähän meillä on esimerkiksi ympäristömerkkejä käytössä.
aika monillekin tuoteryhmille, mutta sitten taas toisaalta kun mennään tuonne kauppoihin, niin ei niitä ole helppo sieltä löytää. Meillä löytyy esimerkiksi kotitalouslaitteille energiamerkki. Kyllä niitä keinoja on. Joskus ei ole kyllä mitään keinoja sitten, kun katsoo sitä kaupan hyllyä. Sitten on tämä, tässä nyt on jotain, mitä niin kuin jo tehdään ja ollaan tehty, eli on tämä hiilijalanjälkilaskuri ihmisille ilmastodietti, joka on itse asiassa niin kuin projektissa silloin alun perin toteutettu. Ja siihen liittyy se, että myrskyvaroitusjärjestelmä on lanseerannut tämmöisen ilmastolupauksen. Eli ajatus on, että tehdään ilmastolupaus vähentää päästöjä, sitten tuolla ilmastodietillä voi laskea sen, että miten se toteutuu. Ja ilmastodietissä on päästöhistoriaa, eli sieltä näkee, kun sinne tekee sen mittauksen, niin sinne jää sitten taulukkoon, että näkee, että mikä se miten omien arvioiden perusteella laskettu hiilijalanjälki kulloinkin on ollut. On tietysti töitä rakennusten energiankulutukseen, esimerkiksi taloyhtiöiden energiahallinnan kanssa ja energiaremonttikartoituksia, niiden edistämistä kehitellään. Ja me ollaan esimerkiksi Liiteristä löytyy kaikkien Suomen rakennusten arvioitu energiankulutus ja päästös. Silloin me lähdettiin tätä kehittämään, niin yksi ajatus siinä oli, että sitä voitaisiin käyttää vaikka asukasilloissa, että kuinka suuri energiankulutus ja päästöt kotikulmamme taloilla on. Siinä olisi tietysti hyvä saada se ihan oikein mitattu energiankulutus ja siitä lasketut päästöt. Tällä hetkellä se perustuu arvioihin, mutta siinä laskelmassa käytetään ihan samaa, mitä käytetään rakennusmääräyksissä, samaa laskentasysteemiä. No, samaan aikaan kun me mietitään ilmastonmuutosta, niin tietysti kiertotalous on yksi keino siihen ja sitten meidän pitää aina pitää vähän lukua muistakin ympäristövaikutuksista, mutta tällä kertaa keskittää kuitenkin tähän ilmastonmuutokseen ja hiilijalanjälkeen ja niihin aktiviteetteihin. Ja se kysymys oli, että mitä kunnissa voitaisiin tehdä. Vähän listattiin jo sitä, mitä kaikkea ollaan tehty kunnissa. Eli siellä on ollut näitä energiakävelyitä, eli open homes-kävelyitä, mikä tässä olikin jo vähän esillä, ja energiailtoja. Sitten on ollut kuntatapahtumia, artikkeleita lehdissä. Tilaisuuksia kouluilla on toi ihan pihalla, aika uudehko juttu, ja sitten mäkin olen joskus ollut koululla kertomassa ilmastodietistä. Iin-kunnassa on tämmöinen palvelumuotoilunäkökulma, jossa liikennepalveluita esimerkiksi ja keskusta-alueita on kehitetty tämmöistä kokonaisvaltaista näkökulmasta, mutta samalla kuitenkin hiilijalanjälkeä vähentäen. Hävikkiruokatapahtumia, koulujen kasvisruokatapahtumia, tämä aurinkopaneelien yhteishankinnat ja nyt tulossa nämä sähkö- ja kaasuautojen yhteishankinnat. Ja aurinkopaneelithan on kohdistunut myös kansalaisiin, että sieltä on voinut sillä perusteella ostaa sieltä. Sitten on do it yourself aurinkopaneelien rakennuskursseja. Ilmastotohtorit on ollut näiden hinkukuntien kaupoissa. Mäkin olen pari päivää viettänyt siellä kaupoissa ihmisten kanssa keskustellen. Sitten on netissä hinkumappi, energialoikka ja sitten hinkufoorumin kautta aktivointi. Mutta nyt voitaisiin keskustella sitten lisää. Me voitaisiin tässä nyt käydä ihan keskustelua siitä, että mitä tämä nyt herätti teissä. Mä oon oppinut sen, että tämä täytyy olla aina kivaa. Että jos sanotaan, että älä matkusta, niin ei se tyssää siihen, että pitää näyttää, miten matkustaminen on kivaa. Sellaisia myönteisillä esimerkkeillä. Ja sitten mitä itse toivon tuolla, kun rättiväsyneenä menee vielä kauppaan töiden jälkeen, niin mä sanon, että ei olisi liian isolla merkitty ne tuotteet, mitkä olisi niitä ympäristöystävällisempiä. Että ei siellä jaksa niin kuin tihrustaa enää pientä tekstiä, vaan sitä hakee, mitä ennenkin on ostanut. Nythän ihmisten on kasvanut huoli ehkä myös osoittaa sitä, että voi olla myös se ajatus, voi ehkä muuttua se ajatus, jos se hätä ilmastonmuutoksesta nousee riittävästi. Sellaisia niin kuin malleja, siis niin kuin ihan rautalankamalleja ihmiset tarvitsee, että anteeksi, jos mä nyt sanon vähän kovasti, mutta meidän ei pitäisi pehmittää tätä asiaa mun mielestä liikaa. Et tehkää nyt, jos tämä on teidän mielestä tosi kivaa ja tekisitte muutenkin, niin me pistetään tänne ylös, että tehän teitte ja vihreä merkki tulee postissa. Meillä on näitä palkintosysteemejä kanssa, just näitä luottokortteilla voidaan, että kyllä se varmaan
useimmat kaikki on sitä mieltä, melkein kaikki, että se pitää olla kivaa. Ja se, sekin on mahdollista, mutta ei se nyt ihan loppuun asti voi mennä ainoastaan sillä kautta. Kyllä niin kuin myös surua siitä, että tämä meidän elämäntavan monet semmoiset hauskat puolet voi ehkä jäädä menneisyyteen, kaikki ralliautolla metsässä ajot ja monenlaiset semmoista asiat, mitkä varmaan meidän sukupolvi vielä on kokenut aika kivoina asiana ja ei ne vaan ole tulevaisuutta. Niin kuin hiihtäminen esimerkiksi. Hiihtäminen on, mutta kuinka moni siellä umpihangessakaan hiihtänyt. Niin kuin, mitä tästä tuli mieleen, niin se suurimpana niin kuin kansantekona viime vuonna minusta oli toi, kun tätä ruvettiin keräämään näitä muovipurkkeja, onko sitten tietysti niitä muovikeräyksiä. Ja se tulvii niin paljon, että se tavallaan se taustajärjestelmä ei pystynyt vastaanottamaan kaikki nämä. Nyt se on niin kuin tasoittunut, mutta minusta se on niin kuin hyvä teko, että kun lähdetään sitten porukalla pienin elen ja otetaan se, ne lajiteltut jätteet mukaan siihen niin kuin kerryspisteeseen, niin nythän se on normaali toiminta. Se oli vain yksi purkki lisää, mitä viedään sinne. Mutta just se, että se lähtee lapsista ja ne nyt tietää ja sitten ne kysyy, no miksi me tätä tehdään, tämä on tylsää. Mä haluaisin olla pädillä. Mä sanon, tämä on just se, että miltä teidän maailma näyttää, kun olette niin kuin isän iässä, eli noin 2050, niin 40 vuoden päästä. Että mitä silloin, että se liittyy siihen ja sitten huomaa, että ne jää kelaamaan. Että no ja no mä sitten jeesan tässä. Siihen meidän se täytyy muuttaa ja mä katsoisin myös eläkeläisiä. Monilla eläkeläisillä, vaikka tietysti eläkeläisissä on monenlaisen varallisuustason ihmisiä, mutta siellä on paljon sellaisia ihmisiä, joilla on hyvin rahaa ja heillä on aikaa miettiä asioita. Toisin kuin meillä työssä käyvillä, me ollaan täysin oravan pyörässä, että kyllä mä sanoisin, että heilläkin olisi vastuuta tästä, että maailma muuttuu parempaan suuntaan. Että kyllähän heidän pitäisi pitää huolta siitä, että meidän lapsilla on hyvä tulevaisuus. Eikä vaan niin, että me sanotaan lapsille, että pitäkää nyt huolta siitä, että teillä on hyvä tulevaisuus. Pakko kommentoida tuohon ikäryhmän juttuun vaan se, että tavallaan jos teknologia kehittyy, niin se voi olla, että meidän lapset joka tapauksessa elää jo paljon paremmassa, mutta mitä me sitten siihen mennessä tehdään, niin siinä mielessä nämä meidän ikäiset on ehkä oleellisempi. Mutta se mitä mä mensin, niin se sanoo niitä, mitä tämä Dennis Strandia toi esiin, tämä taloudellisuus, niin talousnäkökulma, niin se niin kuin musta tuntuu, että olisi vaikkapa kierrätyksessä se, että sä voit viedä metallit ja lasit ja muovit ilmaiseksi kierrätyspisteeseen verrattuna, että se joudut maksaa kotitalousjätemaksut, niin siinä on niin kuin, taloudellinen insentiivi ja monessa muussakin tuossa, mitä oli vaikka näitä yhdellä kalvolla näitä elämäntaparemonttia, niin jos kasvisruoka voisi olla vielä hieman edullisempaa tai liha ja tämmöiset epäekologisemmat voisi olla hieman kalliimpia ja esim. Verotuksen kautta tai jotenkin ja sitten maailmanpumppu tulee pitkällä aikavälillä paljon edullisemmaksi, että nämä olisi niinku niitä, millä oikeasti se ei välttämättä kivaa, mutta siis se mikä näkyy lompakossa tai tilillä, niin se on semmoista kivaa, mikä tehoaa. Täyttää hirveästi tuhlaa rahaa sen takia, että käyttäytyy ympäristöystävällisesti. Kyllähän esimerkiksi se, että kun on auto, niin siinä on ne kiinteät kustannukset. Jos sä sit sen lisäksi vielä ostat kuukausilipun, maksat joukkoliikenteestä, niin se voi olla taloudellisesti itse asiassa ihan hölmöä. Mutta tässä, kun sä viittasit siihen uusi teknologia, uudet palvelut, niin tässähän tulee uusia mahdollisuuksia. Eli nyt tämä nykypäivä, niin sä et enää omistakaan sitä autoa, sä kuulet joukkoliikenteelle ja sit sä käytät yhteiskäyttöpalvelua, autopalvelua silloin, kun on tarvis. Ja sit se onkin jo yhtäkkiä taloudellisesti myös järkeä. Se iso ongelma on meidän kulutuksessa. Että ei pelkästään se, että mikä meidän kulutuksella on vaikutusta johonkin ilmastonmuutokseen, vaan ihan jo luonnonvarojen riittävyyteen. Ja kyllä mä muistan, että ST1:n pääomistajakin on todennut joskus, että kyllä teknologia keksii keinot, jos vaan laitetaan rajat. Tiettyyn niin kuin mittaan. Mä uskon siihen, että yhteiskunnan pitää väittää rajoittaa jotakin asioita. Aika mielenkiintoista on ollut esimerkiksi se keskustelu, mitä on viime aikoina käyty muovista, pakkausmuovista, että mikä on ollut Suomen kanta pakkausmuoviin suhteessa, tai niin kuin miten peesataan sitä, että odotetaan, että muut Pohjoismaat tekee jotain. Et kyllä pitäisi niin kuin uskaltaa lähteä tekemään jotain. Ja sit sä
toinen, mikä mä otin, ihan tämmöinen nyanssi, joka oli näissä sinunkin, että mikä on hiilijalanjälki kulutuksen eri osilla, mutta semmoinen, johon kuluttajilla on niin kuin, olisi hirveä tarve, että tehdään jotain, on tekstiilijäte. Mitä tehdään tekstiilijätteen? Tai se, mitä mä heitin tuossa, että kun se, että me kierrätetään käytettyjä vaatteita ympäri maailmaa, niin siitäkin aiheutuu ongelmia jossakin Afrikassa tekstiiliteollisuuden. Ja sitten me ei noudateta jotain meidän jätelain ensisijaisuusperiaatetta, vaan me poltetaan tekstiiliä. Että jotain niin kuin semmoisia, että yhteiskunta asettaa joku tietyt rajat. Mä oon aivan varma, että tekniikka tulee perässä. Se keksii ratkaisuksi. Mä oon itsekin työskennellyt tekstiilipaneelin kanssa vuonna 2001-2003, jossa oli paljon eri tekstiilialan eri toimijoita ja yritettiin silloin niitä ratkaisuja löytää. Siellä vaan on osoittautunut, että on todella paljon ongelmia ja nyt kun sitä huudetaan teknologiaa apuun, niin itse asiassa se voi olla yksi, missä on sitten tulosteknologiaa apuun, että niitä kuituja saadaan ihan oikeasti niin kuin jalostettua uudelleen kuiduiksi ja sitä kautta uudelleen tekstiiliraaka-aineeksi. Mut ihan oikeassa olet. Kyllähän tämä ongelma on tiedetty jo kymmeniä vuosia senkin tekstiilienkin kanssa, eikä sitä ole ratkaista. Eikä käytännössä sä olet oikeassa siellä, että eläkeläiset on kyllä voimavara. Et sitä kautta voisi kanavata, koska siellä on nyt sitten aikaa ja rahaa ja kaikkea tätä näin. Mutta mä näkisin, että kaikkein suurin semmoinen vaikuttamisen keino on se, että kun Keronen sanoi, että 100 miljoonaa on niitä oikeasti suurkuluttajia, että jos ne muuttaisi sen, niin se vaikuttaisi jo paljon enemmän kuin nämä kehitysmaiden kaikki pienten ihmisten kulutukset, jotka ei paljon rahaa käytä. Niin 100 miljoonaa ei ole kauhean iso ryhmä ruveta oikeasti vaikuttaa. Ja ne on niitä ihmisiä, jotka kaiken näköisten rahastojen ja muiden kautta omistaa yrityksiä. Ja sen paino saada sinne yritysten eettiseen päätöksentekoon. Miettikää, mitä tupakkateollisuus vielä 60-luvulla teki. Ihmiset poltti tupakkaa, kun markkinointi ja mainonta toimi. Ja sitten, mitä teki Nestle ja elinmaitokuviot, yksi, kaksi, kun ihmiset rupesivat oikeasti sanoa, että toi ei ole oikein. Ja sitten se firma rupesi miettimään asioita toiselta kantilta ja veti markkinoilta nämä tämmöiset tuotteet. Ja tota kautta pitäisi päästä niin isojen pääomien hallitsemiin yrityksiin ja saada ne niin kuin pelkäämään, että kohta tämä ei enää tuota. Ihmiset oikeasti rupeaa tekemään asioita. Kiitos. Suomessahan nyt ollaan menty kuitenkin koko ajan niin kuin tavallaan neliöt vähän niin pienenee koko ajan niin per henki, eli niin pääkaupunkiseudulla asunnot on aika pieniä jo mitä nyt valmistetaan, että varmaan sitä kautta tulee jotain pudotusta, mutta sitten tähän katsoin, että aika isoja järjestöjä siellä niin touhuu. Mä oon ollut kerran semmoisessa Shellin lanseeraamassa tilaisuudessa, missä vuorokauden aikana koko maapallo pyöräytettiin sama tieto kaikille. Eli työturvallisuus, kriteerit tuli koko maapallolle kaikille, jotka Shellin niin työskentelee Shellin tehtävissä. Mä ajattelin, jossain tämmöisessä se lähti uudesta Seelannista ja eteni niin aikavyöhykkeittäin. Ja joka maassa tai kaupungissa, missä on Shellin asemia, niin henkilökunta oli kuuntelemassa. Ja ajattelin, että tämmöistä kierrätysideaa lähdettäisiin viemään vähän samalla lailla jostain yhkohtaa tuolta omasta ja kouluille, niin tietyille vaikka ikäryhmille, jos vähän tämmöiselle esiteineille tai muille vietäisiin, niin vuorokauden aikana, niin se voisi saada aikamoista tämmöisen niin sanotusti joukkohysteeria, tai miksi se nyt kutsuu, mutta semmoista vähän niin kuin kimmoketta, että se on tarpeeksi isolla niin kuin volyymilla niin kuin tuotu, ja sekin oli semmoinen reilun puolen tunnin, ja mietinkin, niin kuin Suomessa, mitä se pyöri se systeemi, ja se oli sitä kautta sitten meni vuorokaudessa samat ohjeet koko maailmalle. Sitten tuo asumisväljyys, vaikka se tuntuu joidenkin kerrostaloesimerkkien nojassa ehkä siltä, että se pienenee, mutta kyllä se viimeisen 10 vuoden aikana, silloin kun mä tai yli 10 vuotta sitä aloitin laskemaan näitä, ne oli 38 neliömetriä asukasta kohti ja nyt se on siinä 40 Suomessa ja ei se mun mielestä pääkaupunkiseudullakaan ole pienentynyt, vaikka ei olisi kauheasti noussutkaan, mutta onhan toki näitä esimerkkejä, että rakennetaan todella pieniä asuntoja. Tämä on tavaran kierrättämisen lisäksi tehdään siis ympäristökasvatusta ja koulutusta tehty
pitkän aikaa, ja tuosta, kun tapahtumia tuolla lueteltiin kaikenlaisia, mitä on tapahtunut, niin tuli mieleen semmoinen, että mikä tahansa tapahtumahan voi olla vihreä tapahtuma, vähän kuin tässä Hangossa oli ne MM-kisat tulossa ja muuta, niin se on kyllä sellainen, että niin kuin meilläkin on kuntienkaan paljon yhteistyötä siitä, että tapahtuma saadaan vihreäksi, ja myös erilaiset tapahtumatoimistot ja tuotteet on herännyt siihen tosi paljon, että sen tapahtuman tarvii olla. Ja siellä tuli vähän, kun teillä oli koulujen hiilijalanjälki laskentaa, niin tapahtumia myös on tämmöinen olemassa. Yksi kaveri sanoi, että heidän tuotteena on se, että pystyy se tapahtuma hiljaa laskemaan ja tuottamaan, niin nehän voi olla sellaisia, että siellähän ne isot porukat on niin kuin sit tavoitettavissa. Yksi semmoinen ja jotenkin semmoinen tosi kiva tapa niin kuin päästä maistamaan, miltä se kiertotalous ja ympäristövastuullisuus tuntuu niin kuin kivassa ympäristössä ja tavalla ehkä sitten kanssa. Sitten nopea kommentti ehkä vielä yksi, niin lompakka ja helppous ei aina välttämättä ehkä riitä, jos otetaan vaikka hävikkiruoka. Niin eihän siinä ole niin taloudelle kannalta, että vaan että se ei ole aina se ratkaisu kuitenkaan, että kyllä me ollaan niin tapojenkin orjia. Kyllä siihen muutakin tarvitaan, se raha ohjaama ja helppous. Ja ehkä mikä meillä on hyvä muistaa, että me ollaan siinä ympäristökasvatuksessa oikeasti ihan mallimaa, niin kuin ylipäänsä koulussa ja kasvatus. Meiltä esimerkiksi tällä hetkellä Kiinaan, se on yksi tuote, jota halutaan meiltä, me konsultoidaan heitä siinä ympäristökasvatuksen pienissä ja muussa. Että kyllä niin kuin se, me ollaan siinä aika hyviä, niin se on jotenkin jäänyt tässä vähemmälle. Niin. Miten me voitaisiin aktivoida kansalaisia? Ja me saataisiin ehkä semmoista toimintaa, mikä muuttaisi kuntaa, mikä muuttaisi yrityksiä, että yhteiskunta muuttuisi vähän hiilisemmäksi. Tai sitten, että heidän omat toimintatapansa muuttuu. Mistä nyt voi oikeastaan määrätä? Mistä edes voi kovin vahvasti ohjata? Vai pitääkö vaan esittää tämmöistä valistusta? Valistustahan me ollaan aikaisemmin vaan annettu. Että kulutusta ei saisi puuttua. Samaan aikaan meillä oli semmoinen kuiluprojekti, jossa me katsottiin, että miten eri ohjauskeinot vaikuttaa kulutukseen. Kasvihuonekaasupäästöihin. Ja kyllähän sieltä löytyy niin kuin monenlaisia ohjauskeinoja itse asiassa. Ne liittyy aika paljon, niin kuin tulee jo sieltä energiakriisin ajoilta. Eli kyllähän ihmisten kulutusta oikeasti ohjataan hyvin paljon, vaikka se tämä käsitys on, että ei ihmisiä saisi, ei kulutusta saisi ohjata. Mutta siitä huolimatta se, että nyt me niin kuin vähähiilisyyteen liittyviä kulutusmääräyksiä annettaisiin ihmisille, niin mehän nyt esimerkiksi autoissa kannustetaan ostamaan vähäpäästöisiä. Sulla on selvä veroetu, kun sä ostat vähäpäästöisen auton. Mutta samaan aikaan ei ole mitään määräystä, joka liittyisi autojen kasvihuonekaasupäästöihin sillä lailla, että sähän saat mennä vaikka kuorma-autolla kauppaan. Ei siitä kukaan tule sanoa sulle, että älä mene kuorma-autolla kauppaan, tulee niin paljon kasvihuonekaasupäästöjä. Se on aika mielenkiintoinen esimerkki, että ohjataan pehmeästi täältä hankintaverojen kautta, ja toki polttoaineverojen kautta, mutta sitten sä voit tehdä ihan mitä vaan. Sä saat vaikka koko päivän ajaa, sun ei tarvitse nukkua yhtään, paitsi jos sä oot töissä ajamassa. Sä saat koko päivän ajaa sillä kuorma-autolla täällä ympärissä. Kuinka paljon aiheutta päästä? Joo, heti tuossa. Niin tässä meillä on nyt joukko, joka pitäisi vähentääkin jokaisen käydä tekemässä tuo ilmastolupaus. Ja sitten toinen, niin kerran ilmastolupauksia on tehty jo, ja niissä on ilmeisesti kuitenkin löytyy se postiosoite tai tieto, että missä ne on. Niin Syke voi sen kerätä sieltä, ne tiedot kunnittain ja julkaista semmoisen tilaston ja vuotaa sen lehdistöön, että nyt tämmöisiä ilmastolupauksia, niin Porvoossa on tehty näin paljon per asukas per capita ja tuolla ja näin, että tämmöinen tilasto ja sitten haastaa, että vuoden päästä sitten palkitaan Suomen eniten ilmastolupauksia tehnyt kunta ja sitten tämä coalition voisi järjestää sieltä rahoituksen semmoisen vuosittain jaettavan palkinnon. Tekopassi, niin se oli ihan niin kuin, mikä oli viidesluokkalaisella yhdessä koulussa Porvoossa, ihan niin kuin naurettavan yksinkertainen idea, että joka melkein hävettää kertoa, että siinä on vaan niin kuin viidesluokkalaiset, niillä on paperi A4 ja ne raksiat kolmat kertaa, ne käy just kierrättämässä viemässä ja sammuttaa vallat ja tällaisia. Ja oikeastaan se mitä mä tässä haluan niin kuin sanoa, että nämä teot, mitä tehdään, niin ne voi olla hyvin niin kuin kaupungissa, ne voi olla vaikka yksi asuinalue, päiväkoti, koulu tai joku. Siis joku muu tämmöinen yhteisö, missä lähdetään tekemään jotain niin kuin hyvin niin kuin ihmisläheisesti ja niin kuin asukaslähtöisesti. Et ne ei tarvitse olla sellaisia, että niin kuin koko kaupunki on mukana tai että se voi olla se yksi pikku juttu siellä jossain ja se asuinalue tekee jotain tai se päiväkoti tai koulu tai joku muu. Ja sitten joku toinen voi vähän parastaa ja tehdä siitä YK:lla. Onko mahdollisuudet toteuttaa näitä niin kuin ilmastoystävällisiä hommia. Esimerkiksi nyt talvella, että onko jalkakäytävät, onko pyörätiet aurattu, hiekotettu, niin edespäin. Onko niin kuin mahdollista, että alkoi vetämään. Jos ajattelee, että jos täällä Hangossa ostaa
kaasuauto, niin mä en tiedä kuinka pitkälle pitää ajaa, että saa sen tankattua. Että myös niin kuin, että tässä, että kunnat miettis näitä kaasulatauspisteitä ja sähkölatauspisteitä ja tuota, muita uusiopolttoainehommia. Ja esimerkiksi kaavoitus on tietenkin kunnassa, kunnallisen monopoli erittäin, erittäin tärkeä työkalu tiivistää ja jos miettiä, että on tarpeeksi esimerkiksi pysäköintialueita, paikkoja, juna-asemien, linja-autoasemien ja muiden tämmöisten niin kuin läheisyydessä. Että on helppo, koska täällä nyt ei, tänne tänne ei nyt junalla pärjineen pääse tai näin. Että kuitenkin, että niin kuin nämä tämmöiset asiat, niin kunnat pitäisi ottaa huomioon ja niin kuin rohkaista ja muistuttaa päättäjiä myös. Että jos, että ei, voi, ei, voi, ei voi vaatia käyttää fillaria, jos fillaria pitää kantaa jonnekin. Niin kuin, nyt kerran jo vähän, mutta ymmärrätte varmaan, mitä mä tilaisuuden jälkeen. Joo, kiitos munkin puolesta hyvistä ideoista, mitä tänään tuli. Ja tosiaan oli semmoisia, että pyritään niitä viemään eteenpäin ihan konkreettisissa hankinnoissa ja konkreettisena kehitystoiminnan kunnissa. Mutta sitten tosiaan toivotaan vielä ihan semmoisia niin oikeasti käyntiin lähteviä hankintoja. Että et voitaisiin niissä miettiä, että miten nämä asiat ja moni muu asia voitaisiin niissä ottaa huomioon. Ja niitä tosiaan niin toivotaan. Toivotaan semmoisia ideoita tai